Alice ja vesi jälkeen Melkolan. Hyvää lahanttoa vähän kulukke. Melkoinen pöhinähän tossa kelaa käy ainakin jossain muu. Siinä. No on taimaiset pussit vääränlaiset. Ai joo. No kato, kun ne on niinku tämmöset C-kirjaimen malliset. Niin se, nyt kun yritti lähtiä, niin se täyttyy niinku V-llä tavallaan ne takimaiset pussit. Joo. Pitäis varmaan leikata semmoset